paskaa purkki. Let's do it, baby. Vihdoin viimein. Vihdoin viimein. Se on Myyrän kolmos jakso. Ja meillä on nyt taas vähän erikoisia uutisia. Eli näin nopeasti tähän kauteen me saatiin jo yksi vieras mukaan. Roope Salvinen, ohjelmanjuontaja. Tervetuloa. Kiitos. Mun täytyy sanoa, että mä luin kaikki kommentit teidän ekasta videosta. Ja mua ei pyydetty eniten. Mutta sä olit aika toivottu kyllä. Mä olin toiseksi toivotuin. Mutta sitten kun mä katsoin sen videon, niin mulle selvisi miksi. Koska sä sanot siinä, että laittakaa kommentteihin, että kenet Myyrän kilpailijoista haluaisitte vieraiksi. Jos siinä ei sanottu, että kenet Myyrän kilpailijoista tai juontaja. Killeri! Mutta joka tapauksessa juontaja tuli ekana. Niin, tosiaan sulla on uusi podcasti tulilla. Kävi vähän kuikuilemaan, siellä oli Maria Veronika kylässä. Joo, ilmestyi Spotifyhin ja kaikkiin yleisimpiin podcast-alustoihin. Ekas jaksossa on tosiaan Veronika Verho, joo, niin kuin minä hänet tunnen. Niin, kyllä. Kenties tässä maailmassa Maria Veronika. Mä en hänestä tiennyt oikeastaan mitään ennen sitä, ja me käytiin läpi hänen elämäänsä. Hän toi 3 sairaamakeet tarinaa, kertoo tosi traagisesti vanhempien erosta, ja sitten siitä, miten hän on päätynyt telkkaan, ja millaista tämä tubettamisen aloittaminen oli, semmoinen back in the day. Joten joo, sä laitat mulle viestiä, että oli ihan liikuttunutkin. Kyllä, oli makea kyllä. Niin kiitos siitä, kiitos palautteesta. Joo. Ja jos joku siellä ei ole vielä käynyt kuuntelemassa, niin Spotifysta löytyy 3 käännekohtaa niminen podcast. Käykää ihmeessä kuikuille. Tuolla alhaalla on linkki ja kaikki Roopen somet. Ei mitään, lähdetään kattoo. Hei, tykkää videosta, tilaa kanava. Tävänä oli valita varmaa rahaa yhteiseen pottiin tai yrittää riskillä saada etua itselleen. Mitäs sulla meni toi viime riski? Mä otin siis vähän älä. -500. Oli -500. Saaks tähän alkuun, jos on ykkösmyyrää epäilyn tällä hetkellä? No ekan jakson perusteella se oli Ilari, mutta sen jälkeen se vähän muuttui toka jaksoon mennessä. Mä sanoin Aino. Niin kyllä mä sen Ainon pidän edelleen. Ja kuka ei ainakaan ole myyrä? No Ilari ei ole myyrä, mun mielestä. Tässä tehtävässä luottamus punnitaan. Teidät on kahlehdittu toisiinne niin, että ainoastaan yksi kilpailija kerrallaan ylettyy tämän myyräpöydän luo. Tehtävä on yksinkertainen. Teidän täytyy kilpailija kerrallaan päättää, kuka sinne menee seuraavaksi. Kun saavut pöydän luo, voit ottaa avaimen, vapauttaa itsesi ja poistua pelistä. Mutta myyräpöydällä on tarjolla myöskin yksi immuniteettinappi. Jos otat tuon immuniteettinapin, tehtävä on ohi. Ja siinä vaiheessa kaikilta, jotka ovat yhä kahleissa, muutetaan seuraavassa myyrätestissä yksi oikea vastaus vääräksi vastaukseksi. Wow. Rahaa te voitatte ainoastaan, jos jokainen teistä valitsee avain. Mietin, että todellakin otan sen immuniteetin, jos... Sieltä suoraan. Roope, tuleeko rahaa tästä tehtävästä? Kyllä rahaa tulee. Jonkun verran. Oliko se vaan, että kaikki? Se oli niin, että joko 0. No ei varmana tuu. Ei varmana tuu, se on ihan saletti. Jengihän ei välttämättä tiedä, mutta mä olin mukana silloin, kun näitä mietittiin näitä pelejä. Mäkään tiedän. Esiteltiin mulle niin kuin ennen kautta. Mä sanoin silloin, että no, eikö ne tietenkin tee näin? Ja mä sanoin yhden semmosen tietyn strategian tähän. Ne oli silleen, että ei ne tota tajuu. Yeah. Ja sitten mä tuun sinne. Kerron tämän tehtävän ja Pyhimys sanoo täsmälleen sen saman heti ekana, kun mitä mä olin sanonut siellä. Okay. Ja mä muistan, kun mä katsoin niitä tyyppejä, oli silleen, että I told you so, ja no katsotaan miten tää sit menee. Oh shit. Okay. Nyt on niinku täydellinen paikka siihen, että sä pääset seuraavalle kierrokselle. Samantien. Noni. Mun mielestä meidän pitäisi vaan valita joku, joka ottaa sen immuniteetin ja kaikki otetaan se yksi miinus, niin sit se olisi tasapuolista. Tää oli se, mitä mä sanoin. Damn! Okei. Okay. Sitten se tulee heti ekana siellä. Okay. Mä olisin, että okei, okay, no tää tehtävä on ohi, totta kai ne kannattaa tehdä noin. Okei. Okay. Immuniteetti. Noni, hei. Niin no. Teemu. Mä oon sitä mieltä, että äänestetään, että ketä on epäluotettavin, niin laitetaan se ekana. Okei, mä haluan kertoa teille, kenellekään, että kuka teistä on mun mielestä epäluotettavin. Niin. Toi oli straight facts. Niin, ei. Mut mä oon ihan varma, että Joona ottais immuniteetin. Mitäs saatana? Äänestetään. Kenelle haluaa antaa immuniteetin? Kenelle haluaa antaa immuniteetin? Joo. Saaks äänestää itse? Saa. Ei mun mielestä, ei saa. Ja kuka sen päättää? Kuka sen päättää? Oot sä keksinyt säännöt? Sen on tosi kiva, että tehdään yhdessä asioita. Itse asiassa maine on tärkeämpää kuin raha.
Hei, mitä helvettiä? Mikä filosofi tästä tulee? Mä en ihan hiffannut, että miksi joku halusi antaa kilpakumppanilleen sellaisen edun, että hän pääsee eteenpäin automaattisesti. Mä haluan tietää yhden syyn vielä, että jos me kerta yksi saa immuniteetin ja kaikki ollaan sen jälkeen saman lähtöjuvalla, jotka jää tähän. Miksi te haluatte antaa yhdelle ihmiselle etumatkaa ja sitten itse? Vai että joku saa no, mutta se on yhteinen päätös. Ja siinä oli semmoinen, että Pippa oli käytännössä yhden äänen päässä lähtemään jo hakemaan sitä immuniteettia. Me oltaisiin jätty siihen ruikuttaa. Mä istuisin mieluummin tässä ja kukaan ei saa yhtään mitään. Pippa oli jo saamassa. Siinä on kyllä aikuinen mies. Minä en mene mihinkään. Jos tää ei mene niin kuin minä haluan, niin minä en tee mitään. Joko me ollaan 9 saman lähtöviivalla tai me ollaan 8 saman lähtöviivalla ja yksi menee jatkoon. Tossakin on kyllä pointti. Ja mikä järki siinä? Silloin jos me ollaan puoli tuntia tässä, niin me ollaan tasan kaikki ollaan samalla viivalla. Eikä et yksi ottaa hirveä. Ja nää nyt ei tuu rahaa kuitenkaan, se on ihan varma. Sieltä tuonne perinteinen. Onks sun silti fiilistä, että rahaa ei tule? Oho, ehdottomasti. Ei, kyllä siellä on sun kaltainen mulkku, pitää ottaa se alatti immuniteetti sieltä. No niin, päästäkää nyt, mä oon puolessa välissä. Jos Noora on myyrä, niin siinä tapahtui kyllä myyrällä sitten sellainen pieni moka, että... Mä muistan tämän. Tämä oli ihan, mä olin silleen, että mitä helvettiä. Se joo, niin, miksei me juoksuta ei, tuolta, kun Penttilä on tuolla. Yritti saatana lähteä toisena. Penttilä, sä menet. Mene nyt sinne. Ja sit takas! Wow. Takas istu! Sit your ass down! Ja just näin! Siellä sinne näin. Ja siellä ollaan kanaa orrella. Jos jotain, niin sä kyllä otat toi immuniteetin tosta viimeistään, koska toi Noora lähti tolleen vähän hyppiä silmillä. Okay. Se on mun myyrä epäilty. Silloin nyt... Jos ei joku muu ota sitä, niin mä tiedän, että sä otat sen. Mä luotan suhun. Mitä sä nyt siinä on? Ja mä ajattelin tänään olla sellainen hyvä mies ja silleen ottaa ryhmän edun kaiken muun edelle. Boom! Et sä ottanut avainta. Miten helvetistä? Tää ei lähde irti. Nyt tässä tulee joku myyrä twist. Tää on ihan crazy. Let's go! Okei! Okay. Wow. Tää oli uskomaton. Tää oli hullu kyllä. Hyvä jännitys oli päällä. Oli kyllä hemmetillinen jännitys. Mä en ois ikinä uskonut, että sä oot tänä masse. En mäkään. En ikinä. Tänä, tuolla on monta tommoset pikkuautoa, niin yes. Rallii tänne. Yes. Ei kestä. Tos kohtaa mun tuli kyllä mieleen, että mä oon ajatellut vielä loppuun, mutta me tehdään rumoralli. Mä ajattelin, että me mennään paskoon ja autot. Mä ajattelin silleen, että... Mut sit vähän kelasin taaksepäin tuskin. Tiedossa, että autotehtävä on tulossa ja silloin meidän pitäisi valita punainen auto. Tämäkö on sinä? Kyllä! Sieltä neitsi tulee. Te pääsette kohta kiertämään kaupunkia tällaisilla hauskoilla pan-autoilla, mutta ennen sitä mä pyydän, että jakaudutte 4 joukkueeseen. Yhdessä joukkueessa on 3 kilpailijaa, kaikissa muissa on 2 kilpailijaa. Jokaisessa joukkueessa täytyy olla kuski, eli joku, jolla on ajokortti ja joka uskaltaa hypätä rattiin. Olkaa hyvät. Kenen kanssa ei ole? Mä haluan ajaa. Mulla ei ole mitään silmällä. Kuka haluaa mun kyytiin? Sä haluat ajaa. Joo. Ai miten? I don't know how to do it. Saman tien. Mä näin molemmat lähti sieltä takarivistä kävelemään. Mut se mikä pisti siinä silmään, niin pisti tää Ilarin, Joonan ja Pyhin jengi. Ai jaa. Sanisti. Et ihan kun ne ois niinku jotenkin sopinut jo, vaikka ne ei tiennyt, et mikä täältä tulee. Tää on niin makeet kattoo, kun toi Teemu. Ihan kun ne ois niinku sopinut, ei ne voinut tietää. Ihan hämmentynyt. Tää on vitu hauska ohjelma. Niin on. Tää on silleen viihdyttäväkin. Super viihdyttävä ohjelma. Niin on. Kannattaa katsoa MTV-palvelusta, jos haluaa nähdä netistä näitä kokonaisia jaksoja. Linkki on siihen myös tuo. Jokaisesta onnistuneesta valokuvasta mä annan 100 euroa myyräpottiin. Jaossa on siis 2000 euroa. Pari tobo. Paljon tulee fyrkkaa? Kuinka monta niitä kuvapaikkaa oli? Parikymmentä. Niin niitä on 20, joka saa 100 sen aivan.
Mä näen, että tää on toinen tämmönen, missä ryhmähenki ratkaisee, että kaikki hoitaa oman, ehkä joku 1800. Loistavaa. Valitkaa autonne, ottakaa kartat sieltä, jakakaa kohteet ja se aika alkaa nyt. Punainen Ferrari. Otetaan toi. Pepe. Otetaan tää. Saman tien, kaikki muut lähti muualle. Tää on ihan loistava. Toi Ilari on kyllä hauska jätkä. Ensimmäisenä me ollaan menossa Riga Kastle. Sä sen, että sulla on toimitusena. Täällä on saman tien hirveä ralli päällä. Jätkät painaa Iron Maiden soimaa ja menossa. On the road. No nyt kun meillä on tässä aikaa, niin mä haluan ottaa tällaisen keskustelun puheeksi, että tuntuu vähän siltä, että meillä on niinku keskenään kaiken näköisiä keskusteluja just kolmen kesken. Niin tässä nyt tuntuu, että ehkä pieni liittouma ei välttämättä olisi huono. Ei olisi. Kun Pyhi alkoi selittää sulle tätä hommaa, Joona. Joo. Niin mikä fiilis sulle niinku tuli siihen? No rehellisesti mä osasin arvata sitä, että jossain kohtaa me käydään tää keskustelu. Koska me oltiin, kun oltiin kämppiksinä, niin oli vähän niinku, ei oltu puhuttu mistään liitosta, mutta oli semmos niinku aika sen tyylistä puhetta. Musta tuntuu, että kumpikin ehkä hiffasi, että joo, me ollaan samalla aaltopituudella, että me puhutaan aika paljon keskenään. En tiedä, Joona, huomasitko, mutta tää Ferrari oli meille hirveän tärkeä saada. Oliko täällä joku syy? No oli. Veljellinen salaliitto alkoi syntymään siinä aika luonnostaan. Nimittäin taidenäyttelyssä meille kerrottiin, että ottakaa tämä. Eli täällä on tällainen. Mikä toi on? Mikko otti sellaisen kirjekuoren, missä luki myyrä ja hän nosti sen, näytti sen taakse, että katos mä, täällä on tämmönen. Onneksi olkoon, löysitte palkinnon. Valitettavasti immuniteetti on tarjolla vain yhdelle. Oh! Eihän! Ota vasen. Noin. Se on siinä. Se on siinä eikä tossa. Se on siinä eikä tossa. Oi. Ammu ykkösellä. Tunnä se ihan. Kyllä. Mä uskon, että se on siinä. On se. Mikä merkintä tää oli? Fiat? Joo. Mikko olisi myös halunnut sen, mutta sitten me vähän niin kuin ajateltiin, että jos Ilari ottaa sen immuniteetin niin nyt, hän voi tulevaisuudessa sitten meille antaa tiettyjä vastapalveluksia. Pystyisikö tekemään sitten jotain sellaista, että me saataisiin epäilyksiä kohdistettua suhun? Voin tehdä. Mun oli tietenkin maksettava hinta siitä. Mitä vähän heittää rahaa menee? Pitäisikö heittää? Ja se tapa, millä minutkin saataisiin epäilyksen alaiseksi. 200 IQ, toihan on aivan uskomattoman fiksu veto. Toi on ihan huikee. Siis toi on ihan mahtavaa. Ei jumalauta. Kun muut valmistautuvat testiin, Mafia 3-kolla on ratkaistavana Ilarille luvatun immuniteetin hinta. Sit se. Tota rahaa. No paljon. 150 olisi varmaan hyvä. Se on! Okei, okay, siinä on. Olen täysin varma, että kirstun partia menee vaihtoon tämän myötä. Kilpailijat, seuraavaksi yksi teistä lähtee kotimatkalle. Oi, nytkö jo? Jos saat vihreän sormenjäljen, olet turvassa. Jos saat punaisen, peli päättyy siihen. Jännittää sillä, hänellä on immuniteetti. Toi Teemu ilme. Ja että mitä olin testiin sitten lähtenyt vastaamaan. Piti ajoittaa vähän enemmän, mutta pikkasen tuli ehkä laitettua liikaa yhteen koriin niitä omia munia. Let's go. Venttilä jatkossa. Mira. Ei ollut myyrä. Ei ollut myyrä, ei! Sinne lähti Miro. Se on älytöntä katsoa tuot porukkaa, että joku noista on myyrä. Joo, siis... Tiedätkö, niinku... Mun legit menee yöunet sen takia, että mä en tiedä, kuka se myyrä on. Mä oon silleen vaan, että ei vitsi, että tos noin niinku suree yhdessä ja näin, mutta joku kusettaa koko ajan.
noin! Siis mä oon sun kanssa niin samassa veneessä. Mä oon niin samassa veneessä ton asian kanssa. Oli hyvä jakso. Eiks oo, ei? Oli. Toi seuraava on kyllä vielä parempi kuin tää kolmosjakso. Okay. Ja toi nelosjaksohan on siis tälläkin hetkellä MTV-palvelussa. Sä et saa sitä mennä kattoo, mutta jos te haluatte mennä kattoo ennen kuin näette, miten nää reagoi, niin kannattaa käydä MTV.fi. Myydän kolmosjakso nyt purkissa. Droppa kanavalle tilaus. Käy tsekkaa Roopen uusi podi. Kolme käännekohtaa. Kyllä. Me nähdään taas ensi viikon tiistaina nelosjakso. Ja olkaa kiltisti siellä kommenttikentässä, koska mä luen kaikki kommentit. Kyllä. Isoveli katsoo. Just näin. Ei mitään, kiitos ja hei hei!